tämä lehdistötilaisuus. Jussi Tapola, onnittelut ensiskin 4-1 voitosta. Niin kuin sanoin äsken tuossa, niin siellä Tapparakopissa oli aika iloisen näköisiä ilmeitä. No kyllä, tässä voitosta varmasti jokainen joukkue iloitsee ja ei se meille nyt ihan joka päivästä tuossa ollut ennen tota joulua. Täältä ei koskaan ole helppo hakea pisteitä eikä tietysti Saipalta muutenkaan, vaikka pelaisi kotona, ja siinä mielessä hyvä voitto. Teillä oli ensimmäisen erään lähtö, ensimmäinen 10 minuuttia. Tappara tuli joululumilta selvästi terävämpänä kuin Saipa. Niin, kyllä meidän tiedettiin, että tänne pitää tulla hyvin valmistautuneena, että se alku mikä siinä tulee, niin varmasti siihen pitää olla valmis, että jäädä telineisiin. Ja hyvä harjoitusviikko saatiin tuossa ennen 6 päivän taukoa tuossa jouluna. Se osoittaa sitä, että pelaajat on pitänyt itsestään hyvää huolta tuossa joulunkin aikana, ettei ole syöty vaan kinkkuja lepäilty. Ja sitähän kun tämä jatkuu niin kovaa tahtia tämä liiga tästä heti saman tien, niin se on se iso juttu, että ammattimiehet osaa pitää itsensä vireessä. Kyllä. Mut Pekka, Tappara tuli ekaa 10 minuuttia ainakin, voisi sanoa koko ensimmäinen erä, että oltiin pikkasen purjeessa, mutta toiseen erään sitten Saipa kyllä paranti ja maalintekopaikkoja tuli ihan riittävästi myöskin jopa pelin kääntämiseen. Joo, toinen peli peräkkäin kuin ensimmäisessä vaiheessa, kun oli se omissa, että se on tietysti huono juttu, kun ennen joulua Kärpät pelissä ja nyt sitten taas heti, että niin kuin sanoit, oltiin perässä kyllä alussa, että etenkin puolustuspelissä niin me tehtiin vääriä ratkaisuja ja ei päästy niin kuin iholle ollenkaan ja kääntyiltiin väärään suuntaan ja kurvailtiin ja sillä tavalla Tappara pääsi viemään sitä peliä, mutta onneksi sitä selvittiin vain yhdellä maalilla, mutta sitten toiseen erään saatiin kyllä ryhtiä ja sitten taas katsotaan, niin 4 jäähyä siinä. Joo. Väärä vaihto, ihan turha jäähy keskialueella, uitomisia omassa päässä kulmissa, ihan turhia jäähyjä, millä sitten Tappara ratkaisi se peli siinä tehokkaalla yvellä, että niihin se ratkaisi näin. Tapparahan ei ole, voisiko sanoa, tuolla mediassa ollut hyvällä ylivoimapelaamisella, mutta tänään just oikealla hetkellä. Niin, kyllä se siinä Veitsenterällä oli, että Saipa pelasi erittäin hyvää vastaanottoa alivoimaa. Meillä oli vaikeaa päästä alueelle, mutta sitten tietysti ne maalit oli semmoisia, että ne tuli vaan sieltä, ettei ne varmaan tilanteisiin nähden, niin ne oli niitä ainoita tilanteita, mitä me saatiin siihen luotua. Että joskus näinkin päin hyvä juttu, niin. Totta, semmoinen tilastokummoja, niin tuolta jatkoajan toimitukset sai kuulla, että Saipa on voittanut joululoman jälkeisen matsinsa viimeksi 2005. Että tähän nyt meni sitten vähän niin kuin on mennyt aiemminkin. Niin. Mutta tilastothan on tilastoja ja varmasti Saipa lähti tänään ihan niin täysillä valmistautumaan ja ihan normaaliin otteluun. No ihan joo, kyllä meillä ihan pirteen harjoitus eilen oli ja sillä tavalla oli aamullakin ja tuntui, että joukkueessa hyvä fiilis ja vire päällä, mutta sitten kun se kiekko tippui, niin sanoi heti ensimmäinen vaihto, niin omissa soi taas. Ja tavallaan ihan meidän huonon kiekollisen pelaamisen takia sinisellä me hukattiin ja ei saatu kiekkoa kutsuttua ja siitä Tappara käänti maali. Kyllä. No niin, kysymyksiä ja kommentteja? Kommenttia, niin kiitoksia erittäin hyvää lauantai-illan jatkoa ja kiitos. Hyvää talven jatkoa.